Jos poliisit katsoo tätä, niin ei tätä oikeesti tapahtunut. Tänään me kerrotaan eeppisin tarina, mitä on koskaan kerrottu. Tarina Saunasaaresta. Tosiaan Arsi rakensi tämmösen Saunasaaren. Selitäs Arsi, miten tää tapahtui? Joo tosiaan siis yhtenä päivänä aamuyöstä oli parin kaverin kanssa tylsää ja mietittiin, että mitä sitä voisi tehdä. Ja sitten me oltiin sille, ei että mennään tonne niin sanottuun saareen ja rakennetaan sauna sinne, että onko hauska olla saaressa saunassa ja käydä siitä uimassa. Ekana päivänä vietiin sinne soutuveneellä pressu ja sitten myöhemmin niin kuin seuraavina päivinä vietiin sinne kiuas. Ja laitettiin sitten se pressu puuhun ja keppeihin kiinni ja ne kepit niin toimii seininä siinä ja pressukattona ja niin kuin seininä. Ja sitten me laitettiin vaan kiuas sinne nurkkaan ja tehtiin siihen savupiippu, laitettiin se pressusta vaan läpi ja sitten vaan puita ineen ja tulille. Tässä suuressa saunasaaressa sitten käytiin aina grillaamassa ja saunomassa. Ja toi saunahan siis täytty savulla, että siellä ei pystynyt ollenkaan olemaan. Mutta sitten sauna hajosi myrskyssä ja en mä tiedä, mitä tähän nyt enää voi lisätä. Sinne se mies vaan meni ja rakensi saunan saareen. Niin kuin, kuka tekee tommosta? Tää on vähän lyhyt video, mutta aika läppä. Et tilaa se kanava tai sulla on huomenna aamulla semmonen ikävä aftasuussa. Sattuu tosi paljon.